Tervetuloa tänne kirkkoherran kotitoimistoon. Täällä näyttää tällaiselta. Olen siirtynyt etätöihin soveltuvin osin monien muiden tavoin. Poikkeuksellisia oloja on nyt takana kuukauden päivät. Ja vallitseva ohjeistuksen mukaisesti seurakunnan kokoava toiminta on edelleen tauolla. Jumalanpalvelusta striimataan nettiin ja kirkkoherran virastossa tulee asioida puhelimitse ja sähköpostilla. Kirkollisissa toimituksissa voi olla läsnä vain kaikkein lähimmät omaiset ja kovasti mietimme nyt, mitä ensi kesän leirien ja rippikoulujen kanssa tehdään. Siitä tulemme tiedottamaan toukokuussa enemmän. Nyt pääsiäisenä saadaan kuulla Jeesuksen ristin kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Sitten kerrotaan, miten opetuslapset pelossaan kokoutuvat yhteen suljettujen ovien takana. Näinhän mekin toimimme edelleen, kun virustorjunnan vuoksi jumalanpalvelukset toimitetaan vain pienellä joukolla, mutta jokainen voi osallistua niihin seurakunnan nettisivujen ja Facebookin välityksellä. Ja aina voi pyytää yksityistä ehtoollista meiltä papeilta, erityisesti nyt kun emme voi kokoontua. Mikä sitten rohkaisi opetuslapsia pelottavasta tilanteesta eteenpäin? Se oli sanoma Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja se, miten he saivat kohdata ylösnouseen vapahtajan. Näinhän tapahtuu myös tänä aikana, kun Kristus lähestyy meitä armovälineidensä kautta. Hän on läsnä julistetussa ja luetussa Raamatun sanassa ja sakramenteissa. Mutta ennen kuin voimme kokoontua yhteen, on hyvä seurata jumalanpalveluksia vaikkapa televisiosta ja internetistä. Ulkoilla lämpenevässä kevätsäässä ja noudattaa vaikkapa tätä Matteuksen evankeliumin ohjetta ja lupausta. Täällä sanotaan, että kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovi ja rukoile sitten isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Hyvää ja siunattua pääsiäistä ja pääsiäisen jälkeistä aikaa sinulle ja läheisillesi.